Tänään on se päivä, mitä on odotettu 6 kuukautta, puoli vuotta, jos vähän liioitellaan. Nyt alkoi viikko itsekseni pyörän kanssa ympäri eteläistä Suomea. Kierretään 60% sorateitä. En tiedä, on jopa sanaton tässä vaiheessa, on niin siisti fiilis. Viime vuonna jäi kokonaan, laitetaan vähän kevyempää vaihdetta. Viime vuonna jäi kokonaan tämmönen pidempi retki tekemättä perhe- ja työasioihin vedoten, joten nyt on odotettu tätä päivää tosi pitkään. Tuossa oltiin jo 10 päivää, ajettiin Ahvenanmaata ja itäistä Ruotsia, Norrtäljen aluetta perheen kanssa. Nyt ei ole enää lapsikärryä perässä, ja vaikka painoa on pyörän päällä, niin tuntuu, että ei paina yhtään mitään siihen verrattuna. Pari sanaa reitistä. Eli sorateitä myötäillen mennään ja pikkuteitä sitten, jos ne on päällystettyjä. 1066 kilometriä on tää suunniteltu reitti, joka tulee varmasti jonkun verran elämään siinä matkan varrella, mutta se on aihio tässä hommassa. On muuten hieno tää radan varsipätkä tässä Lahdesta tonne Herralan suuntaan. Vink vink. Viisi kiloa kuvauskalustoa about täällä. Ruuat, makuualusta, yöpymiskamat, päivittäissälää, pyyheuikkareita, vaihtovaatteita, teltta. Ja kun täällähän ne vaihtovaatteet olikin. Hygieniakamat siellä. Karkkii. Elektrolyyttiä, vähän energiaa. Pikkuinen aerobaari, mihin voi vähän leputtaa käsiä uutena tulokkaana. Tuolla isompi 1 litran vesipullo. Sitten 2 tämmöstä 0,55 litraa Sigin. Kiitos vaan, tuotteet saatu. Termareita. Näissä pysyy talvella lämpimänä ja kesällä viileänä juomat, niin ei tarvi semmoista muovinmakusta lämmintä vettä juoda. Nämä on luottokamat. Tossa tietty leirikengät vielä ja niin. Onks muuta? Kello. Swiss Trail Bell. Suositus. Custom printillä tuli vielä. Ai. Ja tänään vedetään heti löysät pois alkuun. Mä lähden kokeilemaan, menisikö tänään elämäni ensimmäinen 300 kilometriä tälleen NS yhdeltä istumalta kautta samoilla silmillä.
kaikkea pitää kokeilla kerran kesässä. Vielä kerran tervetuloa mukaan ja nautitaan maapallon parhaista sorateistä ja Suomen kesästä. Tän vuoden nämä molemmat pidemmät pyörälenkit sattu tähän niinku peräkkäisille viikoille. Tosta on aika hyvä tatsi tosta perhereissusta nyt, että mitä löytyy mistäkin pyörästä niinku, siis tarkoitan noita laukkuja ja setupit on silleen kohtalaisen samat. Mut sit taas toisaalta niin reissu luonteeltaan täysin eri. Kun perheen kanssa tehtiin semmosia 30-40, max 70 kilometrin päiviä ja päivät perustu lähinnä siihen niin kuin yhdessäoloon ja matkan tekoon, eikä todellakaan niihin kilometreihin. Ja nyt on sit toisinpäin. Nyt ahmitaan kilometrejä oikein kunnolla, mutta kuitenkin nauttien. Kivaahan tän pitää olla. Ja totta kai yksin matkatessa, niin se on se luksusasia, että oot vastuussa pelkästään itsestään. Sun ei tarvitse puhua kellekään muulle kuin sinulle siellä kameran toisella puolella. Vähän tietysti välillä itsekseen on kiva puhua, mutta voi pysähtyä silloin kun huvittaa ja oikeastaan tehdä näissä puitteissa ihan mitä huvittaa ja minkälaisella aikataululla huvittaa. Se on parasta yksin matkan teossa. Ja kiitos sulle. Mä saan myös jakaa tän retken ja nämä fiilikset, koska sehän on se yksi juttu, mikä yksin matkaillessani puuttuu. Että sä et pysty suoraan livenä jakamaan sitä omaa fiilistä. Toki nykyään somessa on se hyvä puoli, että sä pystyt sen tekemään ja ihmiset pystyy fiilistelemään. Terveiset kaikille, jotka tietää. Pakko kiertää liikenneympyrä kerran. Järvelä pikkukylässä ollaan. Täälläkin on tullut joskus lapsena asuttua. Terveisiä tutuille. Sitten jos joku vielä kysyy, että minkä takia just niitä sorateitä pitää ajaa, niin kato itse. Lahdesta lähdön jälkeen ohitettu Herrala, Järvelä, Lappila. Nyt tossa vieressä näkyy Pursijärvi. Oikein hienoja tämmösiä kesämökkejä tossa näkyy olevan järven rannalla. Järveä ja peltomaisemaa. Niistähän meikäläinen tykkää. Nopea pysäkki Oitis. Vähän Karjalan piirakkaa, limuu. 100 kilsan välein saa pysähtyä syömään. Tai sitten jos näkee kaupan. Tai kioski. Tai huoltoasema. Mun mielestä se on ihan hyvä sääntö. Kyllä näissä teissä on aina semmonen oma pikku jännityksensä, kun näille sukeltaa tällaiselle vähän pikkusille. Että mitäköhän sieltä on taas seuraavaksi luvassa. Tähän mennessä on himaan asti päästy. Pari mutkaa saattaa tulla välillä matkaa.
lähes neulaspolku. Tää on kyllä mielenkiintoinen vanha tie. Riihimäki ABC, pari vegebursaa huivii, ei sen enempää kerrottavaa. Matka jatkuu. Tää on parasta. Et eteläisessä Suomessakin sä pääset muutama polkaisu tuolla sieltä ABCltä kaupungista. Mä en oo montaa kilometriä tullut, niin nyt mä niinku tunnen olevani täysin jossain keskellä metsää. Niin kuin mä oonkin. Paikkakunta, Loppi ja reissun ensimmäinen satanen. Vielä olisi muutama tälle päivälle. Eiköhän vielä pari menisikö? 2 tai 3. No, katsotaan. Ai, kesäkahvila 700 metriä. Tää on niinku paras asia Suomen kesässä. Kesäkahvila. Todellakin pysähyn. Estan kesäkahvila. Sokerivissy meni huiviin, €50. Mulla ei ollut käteistä. Hän vaatimalla vaati, että nyt otat sen. En pystynyt maksamaan, joten sovittiin yhteistyökumppanuus, eli €50 arvoinen mainospaikka. Käykää tsekkaamassa. Hauska Support kesäkahvila tossa Tiluksien pihalla. Okei. No. Onneksi on punkkirokotus. Seikkailureitti kyllä. Ihan mahtavaa. Okei, huuhuu. Todella kuuma päivä tänään. Tosi kuuma. Piti vähän poiketa reitiltä. Rupes menee niin pieneksi maastopyöräilyksi tuolla. Pikkanen oikaisu täältä Soratietä pitkin sinne Liesjärven kansallispuistolle ja Kyynärälle, joka on seuraava kohde. Mullahan ei ole mitään aikataulua tälle päivälle, mutta kyllä mä oon vähän asettanut tavoitteita, että missä ajassa pitäisi ajella eteenpäin. Vähän ollaan jäljessä tässä, mutta eipä haittaa, se kuuluu aina ekan päivän asiaan. Ekana päivänä on aina kaikennäköistä alkusäätöä ja kuvauskiima on aika huipussaan tässä ekana päivänä myös, niin menee vähän enemmän aikaa kuin normaalisti. Mutta se kertoo vaan siitä, että miten tärkeä tämmönen reissu itselle on, kun jotenkin menee niin semmoiseen omaan kuplaan ja kaikki vaan pyörii tän reissun ympärillä.
Mut hyvä niin. 134 kilometriä ajettu tänään. Vähän matkanteko hidastu satasen jälkeen. Mutta ei siinä. Kyllä varmaan semmonen 12 tuntia ainakin ajetaan vielä. Katsotaan missä ollaan. Välistoppi kohteessa lounasravintola Loukku. Ei mikään vege-ihmisen unelma, mutta juustosämpylä, Berliinin munkkikokis, mehu jää kombolla. Liesjärven kansallispuisto ja Kyynäränharju. Tää on kyllä joka kerta vaikuttava ja niin hieno paikka, että vesistö menee tuossa molemmin puolin. Tosi lähellä, ihan pieni suikalle maapläntti vaan tässä keskellä. Vesi nousee välillä tosi korkealle täällä. Todella upea paikka. Pyöräily on sallittua. Pyöräilyreitti menee justiin tän Kyynäränharjun läpi. Suosikkipuut. Liesjärven kansallispuisto. Löytyy myös 2 vuokratupaa. Molemmissa on tullut yövyttyä joskus. Hyypiö ja olisiko peukaloinen. Vähän eri tasoisia kokoisia. Toisesta löytyy sauna myös. Kello on 7:30 illalla. Nyt me vedetään se 12 tuntia varmaan ainakin. Eli aamuun asti ajan koko yön, niin kuin Roy Orbison. ...204 kilsaa ajettu. 109 olisi vielä jäljellä. Huhhuh. Kova touhu. Touhu on kova. Pieni neuvonpito pidetty tässä itsensä kanssa. Varasin Orivesi Campingista itselleni semmoisen pikkumökin. Semmoinen peruspikkumökki, mitä nyt leirintäalueella on. Menen sinne nukkumaan. Mutta helpolla sekään ei tuu, sillä vielä olisi semmoinen 109 kilsaa ajettavaa sinne Orivedelle. Tarkoittaa sitä, että mä oon perillä joskus kello 4 ja 6 välillä aamulla. Ja sit mä nukun siellä varmaan sinne 12 asti. Ja sit mä lähden huomenna Orivedeltä jatkaa matkaa. Mä pidän lyhyen välipäivän, mä ajan vaan semmonen 40 kilsaa. Ja mä oon sitten huomisen vähän niin kuin lepäilen illan ja sitten sunnuntaina taas jatketaan. Tää olisi nyt niin kuin tämänhetkinen suunnitelma. Piti vähän freestylaa tässä, koska on niin pitkä matka ja päivä kyseessä. Mä pidin jo alun perinkin siis katoin, että pidän niin kuin hätävarana
Orivesi-kämpingiä ja se on sitten tarkoittaa sitä, että tälle päivälle tulee semmoinen 320-330 kilometriä yhteensä, joka on ihan tarpeeksi. Ja mä oon mun pikku mökkini kyllä ansainnut. Jaha, sit hävis vaihteet. Tai toinen kahva ei vaihda enää pienemmälle, kevyemmälle vaihteelle ollenkaan. Eli mä otin vaan ton auki ja pistin kiinni. En vaihtanut paristoa. Homma rokkaa. Toimii taas. Tie kutsuu. Ihan sairaan lämmin täällä. Toi vesi jotenkin hohkaa lämpöä tosi paljon. Joo, vähän poikkesin reitiltä. Rupes olemaan kilometrit niin hitaita tuolla sorapoluilla, että tässä vaiheessa hyppäsin pyörätielle ja mennään tälleen vähän gravelista nyt tämmöiseen rando-moodiin. No, terminologia sikseen, mutta joka tapauksessa nyt ollaan asfalttipäällysteellä, pyörätiellä. Se on näillä ajoilla satulassa 18 tuntia ollaan oltu jo tässä liikkeellä, niin se on ihan muutenkin hyvä, että ollaan tässä tasaisella alustalla. Mutta vielä jatketaan semmonen 3 tuntia, 3,5 tuntia ehkä. Katsotaan nyt mikä nopeus tässä on yön pikkutunneilla. Sairaan siistiä ajaa yön yli. Ihan siis superjees. Ja hei, terveisiä Soraläppä Jouni. Täällä on toisessa korvassa Soraläppä jaksoja kuunnellut. Säästänyt tänne yön pikkutunneille. Jos et ole vielä jostain syystä kuunnellut Soraläppä-podcastia, niin vahva suositus sinne. Hyvää huomenta. Kello on tässä 5:30. Ajettu 307 kilometriä. Viimeisiä viedään parikymmentä minuuttia vielä ollaan määränpäässä. 3-4 tuli semmonen uupunut 3:09, joka on kellosta. Tuli eka haukotus tänään, että aika kauan sinniteltiin ilman sitä. Ja se 3:4 oleva tunti niin oli semmonen raskas, että itse et pysyykö hereillä vai mitä, mut sit tästä aurinko rupes nousee ja muutenkin jees fiilis piristyi vähän, niin nyt ollaan tässä rullailtu. Tää loppureittivalinta aivan karsee. Tässä on ollut tosi kovia nousuja, joita tänään ei ole hirveästi muuten ollut, mutta tosi kovia nousuja on ollut tässä Soratiellä ja tässä kun on ollut 21,5 tuntia liikenteessä, niin ei ihan hirveän kovaa enää jaksa pyörittää tota kampea. Niin. Hidasta on. Mut Soraläppää podcastia tässä on kuunnellut 3 jaksoa.
mennyt oikein mukavasti yö niitten parissa. Totta kai siinä samalla ihastellut tätä ihanaa kesäyötä ja muuta. Heti kun tulin tänne huomasin, niin koko tämän päivän, siis audioraita on mutella, mykkänä. Kaikki mitä mä oon siis puhunut tänään kameralla, niin sitä ääntä ei ole olemassa. Mä oon kerran ennenkin käynyt tuo sama. Ja samasta syystä, eli toi Roden mikkipiuha, niin se on mennyt rikki ja sieltä tyvestä se ei anna kosketusta. Ja tämmöstä sitten on koko tää päivä. Juttelen siihen kameralle sujuvasti, mutta mitään ei kuulu. Mikä on osittain ihan hyvä juttu, koska mä kiroilin tänään niin paljon, niin ei tarvitse kyllä sensuroida sit niin paljon. No niin, ja taas mennään. Ei kannata ihan heti kääntyä takaisin, vaikka alkaakin ehkä näyttää vähän joskus lohduttomalta se reitti. Kannattaa kokeilla aina. Meikäläinen joutuu tonkkaan pyörään. Silloin on tosi kyseessä. En tiedä. Mä pidän lyhyen välipäivän, mä ajan vaan semmonen 40 kilsaa. Mä pidän lyhyen välipäivän, mä ajan vaan semmonen 40 kilsaa. Täällä suvun tiluksilla seuraava yö tuli toivetta, että ei kuvattaisi täällä hirveästi. Tämmönen mesta, aivan ihana, mulle tosi tärkeä mesta on ollut tässä vuosien varrella. Jos eilen oli pyöräily ihanaa ja mahtavaa ja kaikki oli super siistiä, niin tänään sitten taas oli todella se niin kuin toinen ääripää, että siinähän oli kaikenlaista höpöttelyä,
Mutta ehkä se tärkein, mitä mä niinku siinä yhdessä kohtaa tuossa puhuin kameralle, niin on muistaa se, että vaikka kuinka paljon ärsytti, niin kuin muakin ärsytti, muistaisi kuitenkin sen, että se on väliaikaista, se loppuu jossain vaiheessa. Mä oon sanonut sen monta kertaa, sanon sen taas, että pyöräily on vähän niin kuin elämä pienoissa koossa. Mut nyt mä nautin hetken tästä hiljaisuudesta, rauhasta, mulle tärkeästä, rakkaasta paikasta, jonka lokaatiota en valitettavasti voi kertoa, mutta kyllä tää tästä vielä iloksi muuttuu. Tää niinku hiljaisuus, mikä täällä aina vallitsee, niin tyyni ilma. Hyönteisten surina pauhaa. Pauhaa. Missä muualla sä niinku erotat edes hyönteisten äänet metsässä? Ei mitään tausta huminaa missään. Mökkinaapurin sirkkeli ei laula. Kukaan ei kaada puita. Moottorisaha ei pauha. Moottorivene vesietti. Ihan pieniä yksityiskohtia, semmoinenkin, että tämmöinen myllyn kivi on roudattu tänne kalliolle joskus aikoinaan nuotiopaikalle. Jäitä pitkin tuotiin silloin noin kaikki aitat tänne paikalle. Upea ilta, yö ja aamu vietetty näissä maisemissa ja nyt jatketaan matkaa tonne Jyväskylän suuntaan. Päivä numero 3. Päivä numero 3 startattu pyörän satulassa. Eilinen oli ihan kamala, siis pisimmät kilometrit pyörän satulassa, vaikka niitä ei ollut siis niitä kilometrejä paljon, niitä oli joku 60-70, mutta ihan hirveä. Siis itseäni saa syyttää toki, että tuli piirrettyä se reitti. Noin pahaa nousua. Siis nousumetrejä tuli tuolla matkalla niin joku melkein 800. Nyt mulla on tää langaton mikki käytössä tässä paidan alla ja toivottavasti rokataan tällä loppumatka. Tässä on vähän tietysti säätöä, kun pitää parittaa tää langaton mikki aina eri kameroiden kanssa, mutta tuleepahan sit kuvattua vähän vähemmän, mikä helpottaa sitten editointityötä. Semmoset välihöpinät tähän päivän numero 3 alkuun. Nyt Jyväskylää, tai siis Jämsää ja sitten Jyväskylää kohti. Maisemat on kurkipariskunta siellä. Ai ai. Ja hei, tää reittihän on muuten tuttu mun Päijänteen ympäriajo videolta. Tai siis tää reitti, millä nyt ajetaan. Tää on upeaa pätkää tää Päijänteen länsipuoli. Vesistöjen ääressä ajaminen on niin itselle ainakin äärettömän siistiä. Pahoittelut, jos niinku tuntuu semmoiset ylihehkuttamiset. Tää on mun juttu aina, mutta tällaista tämä on. Nautin, fiilistelen. Sanon sen myös ääneen.
viikon päästä näillä samoilla teillä ajetaan rallia. Mulle ne on aina Jyväskylän suurajot, mutta nimi on varmaan muuttunut tässä vuosien varrella. Se nyt Neste Ralli vai mikä Ralli Finland? Anyways, Suomen kuuluisimpia rallipätkiä ollaan tässä ajettu eilen ja tänään. Arvoitus. Missä ollaan? Tarina kertoo, että kyseiseltä pitäjältä löytyy Suomen rikkaimmat poikamiehet. Siinä oli 5 pisteen vihje. Nyt otetaan pari pistettä pois. Jämsän koski. Kyllä siellä meidänkin kylän raitilla niin tuli semmonen retkipyöräilijä vastaan. Varmaan joku ulkomaalainen. Luulee, että täällä moikataan toisille. Parasta ajokarkkia. Tämmöset vegaaniset sourifisut. Täällähän se ajaa autolla vastaan. Moro! Moikka! Aikamoista. Me ollaan nyt aika liikenneturvallisesti tässä Vähän ollaan kyllä huonossa paikassa. Minne matka? Mä oon Karin kanssa tohon heille Montulle juoksentelen siis Karia ulkoa. Niin, justiin. Okei. Todella hauska ja random kohtaaminen. Siis Soraläppä-podcastin Jouni, kenestä on puhunut tälläkin videolla. Kenen podcastia kuuntelin tossa ensimmäisenä yönä, kun ajoin sitä 300 kilsan päivää, niin tuli ihan randomilla äsken vastaan autolla. Oli menossa juoksuttaa koiraa jonnekin Soramontulle. Hyvä tommonen pyykkien kuivatustelinen löytynyt. Pesin eilen kaikki ajokamat ja vähän jäi jotain sukkaa kosteeksi ja muuta. Nää on jo kuivunut, pitää laittaa seuraava kosteet pyykit tohon vielä kuivumaan. On sit taas huomenna valmiina ajo. Joskus ainoa vaihtoehto on ajaa tollasta isoa tietä vähän matkaa. Ei voi mitään. Siinä sitä nyt on. Aitoa, ehtaa, priimaa. Nää on niinku hitaita, vaikeasti ajettavia, mut näistä se retki tulee. Ei ollut kamera päällä tossa. Nyt on hiekkaa. Meniköhän drone päälle itsestään? Kuuluu semmosia ääniä tuolta laukusta. Pehmeätä hiekkaa, upottavaa hiekkaa. Moottorikelkkaväylä taitaa olla kyseessä. Sitä ei niinku tajua, että kuinka paljon aikaa ja energiaa voi yhteen ylämäkeen mennä. Tää on haastava paikka tää Päijänteen länsipuoli ennen Jyväskylää, kun vaihtoehdot on joko tää tai Ysitie. Muuramenharju, kaunein paikka tällä alueella mun mielestä. Ihailin tätä jo
NGS Jyväskylässä. Mennään katsomaan. Tää niinku ajoitus sateiden kanssa vaan jatkuu. Täällä on ihan just satanut täällä Jyväskylässä. Kadut on ihan märkiä vielä. Meikä työntää vaan sitä sadetta eteenpäin. Vaihtoehdot on tommonen polku tai Kuopiontien laita. Kuuluisat viimeiset sanat. Ei sen niin pitkä pitäisi olla. Katsotaan. Kato. No, nyt oli lyhyt. 10 metriä. Ja mökkitiellä ollaan. Viskari odottaa. Ja taas mennään. Ja Resupekan matkatoimistosta. Hyvää päivää. Mitäs onks tässä jonkunnäköinen oja? Juu. Suosioon perustuva reitti, vai miten se aina tekeekin se reittiohjelma sitten. Nää hommat. Tää on ilmeisesti kovin suosittu gravel reitti sitten täällä päin. Ei siinä. Tunkataan. Sieltä kohta taas jonkunnäköinen tienpätkä ehkä löytyy. Toinen oja. Oja ylitetty. 2. Ei tässä ole kun nauraa itselleen. Tämmöstä tää Resuretket tarjoilee. Hike a bike. No niin. Kattokaas, täällä ollaan taas. Ai. On se. Nyt on erikoispaikka. Okei. Junaradan ali tästä näin. Ei vitsi. Nyt ollaan mestoilla. Nyt kun menis joku Intercity tai Pendolino tosta yli. Ai. Tätä ei Ysitien laidasta saa. Tai mikä Kuopion tie olikaan. Anyway. Choose gravel. Choose wise. Radan varsi best.
Ai vitsi, tää on kyllä hauskaa. Tupsahtaa ihan tuolta keskeltä mettää. En yhtään kattonut, että tää reitti kulkee tästä. Oltiin just perheen kanssa siis viime kesänä tää Nokkakiven huvipuistossa. Random paikka. Kaikin puoli. Ei nyt siitä sen enempää. Sanotaanko, että aikamatka sinne muutaman 10 vuoden taakse tää on kyllä. Joo, tupsahin tuolta keskeltä mettää tänne. Hauskaa. Mitäs muuta sä oot tänään tehnyt? Kondo oli hississä. Melkein tunnin neuvonpito tos itseni kanssa samalla kun pidin evästaukoa, että missä sitä tänään nukuttais. Niin päädyin siihen, että mä menen tonne Hankasalmelle. Lähin potentiaalinen majapaikka tai siis yöpymispaikka, mitä mä katsoin, mihin voisi teltan laittaa, niin on joko puolen tunnin päässä tai tunnin päässä tai 6 tunnin päässä, niin valitsen nyt sen tunnin päässä olevan. Hankasalmi, Kaivantojoen laavu. Oli pakko laittaa notski saman tien tulille, kun pääsi tänne. Täällä on vähän hirveästi hyttysiä. Ei ole metsäpalovaaraa. Tänne tosiaan leiri pystyy seuraavaksi yöksi. Nyt vähän uimaa tohon noin ja iltapala yöpuulle ja sitten taas huomiseen päivään. Nyt täyttyy patien nopeasti. Pääsee piiloon hyttysiltä. Ihanaa. Niin turhuutta, niin käytännöllistä. Ai että. Ampiaispesä tuolla noin, tuolla. Joo, sinne näköjään menee tonnekin kulmaan. Eli jokaisessa kulmassa näyttää olevan pesä. Nyt pörrää vähän oikein urakalle enemmänkin tässä verrattuna siihen iltaan. Tietysti kun lämmintä on. Eipä siinä, teltta saatiin tohon noin. Tää kaikki siitä pitäisi sit saada taas tonne pyörän kyytiin pakattua. En voi olla liikaa hehkuttamatta termospulloja retkeilyssä myös kesällä. Aivan ihanaa saada kylmää huikkaa vettä tällaisessa pahtavassa aamussa. Vahva suositus. Mulla on nyt 2 mukana, mut yksikin varmasti riittää. Ei tarvi juoda koko päivän aikana lämmintä vettä kälyisestä muovipullosta. No, hyi. Raikasta vettä, raikasta urheilujuomaa. Termari mukaan. Suositus numero 1. Elektrolyytteisit vielä tonne sekaan, niin imeytyy paremmin. Kertauksena vielä. Yöpaikka siis Kaivantojoen laavu, Hankasalmi. Melko vaatimaton, mutta kätevästi soratien päässä. Helposti saavutettava laavu tuo toki aina mukanaan sen riskin, että siellä saattaa vaikka viikonloppuna olla yleensä mies oletettu ja viettänyt vähän viikonloppua sitten.
Ja jos haet ihanaa hiekkarantaa, toi ei ole se paikka. Mutta tommoset pienet asiat, kuten pieni vaatimaton pöytäryhmä ja ulkohuussi, niin tuo aika paljon mukavuutta tuohon yöpymiseen. Hyvänä maamerkkinä toimii toi upea vanha tuulimylly. No niin, eihän siinä. Nyt mennään kattoo nopea pätkä 9-tietä tosta ja sitten sukelletaan takas Soratielle ja päivään numero 4. Taas yksi 14% nousu takana. Tällä kuormallani. Silloin kun alkaa tuntua siltä, että en mä jaksa enää, niin sä oikeasti jaksat. Se on vaan kiinni siitä, että energiat alkaa olla lopussa. Tämän takia joskus jälkiruoka pitää nauttia ennen pääruokaa. Ketju pyörii paremmin taaksepäin isommalla vaihteella. Valtasen kesäkahvilassa suomalaista perinneruokaa eli pizzaa. Aina pitää tukea kesäkahvilaa, jos vaan mahdollista. Ja sitten, tuossa olisi ollut muuten aika hyvä yöpymispaikkakin tuossa vähän matkan päästä. Täältä näyttää löytyvä puussi pihalta. Tossa on muuten tommonen suo, esteetön suo reitti ihan lähellä. Vink vink, sitäkin mä siikailin tossa eilen, mutta en sitten ihan tänne asti jaksanut polkasta, niin sitten jäin tohon missä olinkin. Mutta täällä on ihan hyviä potentiaalisia yöpymispaikkoja tässä vesistöjen äärellä. Pieksämäellä ollaan. Suomen vaikein lausuttava kaupunki. Aika kutsuva rakennus myös. Eväät mahassa, kaikki hyvin. Jatketaan siis matkaa. Vuosien varrella hyvinkin tutuksi tullut toi Pieksämäen juna-asema, keikkareissulta tuttu. Nyt tuli sitten painettua kaupungin läpikin. Siellä tehdään autoille sitä baanaa. Vähän noottia suomalaisesta liikennekulttuurista tähän väliin. Olimme perheen kanssa Ahvenanmaalla ja Ruotsissa retkipyöräilemässä, pyöräretkeilemässä yhteensä 10-11 päivän ajan. Ja kuten olen tässä monesti sanonut, että varmasti positiivisesti vaikutti asiaan se, että meillä oli se lapsi ja pyöräkärry mukana, niin autoilijat ehkä suhtautuivat meihin niin kuin myönteisemmin sen takia, mutta silti se ei silti selitä sitä se lapsen mukanaolo, että yes, että joka ikinen ohittava autoilija ohitti meidät niin, että se meni tonne vastaantulijan kaistalle. Yleensä vilkulla vielä, ei se nyt ole väliä. Mutta siis mä olin pöyristynyt tai onnellinen, mikä tää nyt on oikea termi, niin kuin siitä, että miten siis mahtavaa se liikennekulttuuri on Ruotsissa pyöräilijöitä kohtaan.
tää niinku avasi silmiä tää pieni naapurimaassa vierailu, että miten valitettavan huonosti täällä pyöräilijä otetaan siellä liikenteessä huomioon autoilijan toimesta. Kiitos, kun jaksat kuunnella tämmöisen pienen avautumisen, mutta näin. Ja jokainen voi siellä aina miettiä tahoillaan, että jos sä näet sen pyöräilijän oikealla, vastaan tulee auto, niin onko sinulla oikeasti niin kiire, että sä et ehdi odottaa, kunnes vastaan tuleva auto on ajanut ohi ja pääset sitten ohittaa sen pyöräilijän myös. Ei, sulle ei ole niin kiire. Moikkaan joka ikiselle, joka tekee niin. Käsihän siinä väsyy, mutta mä haluan kiittää siitä toiminnasta. Jes, täältä Liikenneradio Resu-Pekka päättää tällä. Näin. Se yhteispeli myös oli hauskaa autojen kanssa, että mä aina käsin merkein näytin, että kannattaako tulla ohi vai eikö kannata, koska pyörän selästähän näkee paremmin, että onko sieltä tulossa autoa vasta vai ei. Niin moni sitten näytti peukkuu ja vilkutteli ja kiitteli. Joku vilkutti takapyyhkimelläkin, se oli hauskaa. Hauskaa, että tuli myös niinku positiivista palautetta sieltä autoilijoiden puolelta. By the way, aivan ihanteellista gravelia täältä Pieksämäeltä. Pieksämäeltä. Tonne Savonlinnan suuntaan. Ihan siis vihdoinkin alkaa tää profiili helpottamaan tuolta Jämsä-Jyväskylä-akselilta, jolloin ne siellä niinku tuolla Keski-Suomessa niin nousut todella raastavia. Nyt on oikein kiva polkea tämmöstä oikein champagne gravelia. Tästä minä pidän. Aivan täydellistä tietä siis. Tää on myös jännä, kun tässä mennään tosi monesti pihapiirien läpi. Ihan täydellistä. Ei pahemmin nousuja. Jää hyvin tilaa myös omille ajatuksille. Ja ei vitsi. Päivä numero 4. Sanoisinko, että jopa paras päivä tähän mennessä. Kuten todettu, nousuprofiili paljon maltillisempaa kuin tuolla Jämsä-Jyväskylä osastolla. Ja tänään on oikeasti päässyt niinku porautumaan tonne omiin ajatuksiin, kuori päätä niinku sipulia. Ja ollut oikeastaan aika hyvä päivä itseni kanssa ja ajatusten kanssa ja tosi hyviä keloja, juttuja, joihin ei niinku pääse muulla tavoin. Tänään on ollut ihan siis superhuippu päivä. Ei mitään ärsykkeitä, ei musaa, ei podcasteja, vaan niinku parasta aikaa itsensä kanssa. Ja tämähän on niinku, nyt ollaan aika pitkälti tän reissun ytimessä. Pakko pysähtyä oikein ihailemaan. Pientä pinnan muodon vaihtelua. Vähän metsää, vähän peltoa. Tää on just niinku sitä, mistä meikä tykkää.
Joo. Taas mennään. Tää on onneksi ihan tasasta. Ja näyttäisi pysyvä tällaisena. Nyt on Lappi-gravelia. Ei mitään missään. Tietä ja metsää vaan. Semi puuduttavaa. Kun ei oo edes mitään kivaa paikkaa, missä niinku pitäisi evastaukoa. Semmosta odotellessa, niin laitetaan pussipastat tulille. Tää on siis tämmönen ihan perinteinen vanha tanssilava paikka. Kesäteatteri jne. Ja siinä. Otinkin Turmatin sijaan tämmösen uuden tuotteen, ei oo tuttu aiemmin. Lyo. Vegaaninen curry. Nel curry. Aika jees itse asiassa. Turmatteihin meni nyt 30 turhaa rahaa, kun niissä oli näköjään paprikaa sit kuitenkin. Ei pykäs syödä sitä. Tää on tosi hyvä. Mennään jatkoon. Kiitos Tuusmäen tanssilava. Kiitos, että sain tulla häpäisemään teidän makkaragrillin vege-annoksellani. Matka jatkuu. Rantasalmi, kauppareissu, vesien täyttö ja sit siitä kohti Savonlinnaa. Pyörätiellä on uudempi asfaltti kuin autotiellä. Saavutaan Savonlinnaa. Mä ajattelin nyt on taas tässä eräilty pari päivää, niin jos menis tonne Savonlinnan campingiin täks yöksi, pääsis tänään illan päätteeksi taas vähän suihkuu ekaa kertaa pari päivää, kun tää on ollut tämmöstä järvihuljuttelua ja eilen oli mutahuljuttelua vaan, niin pääsis tänään vähän peseytyä kunnolla. Sitten aamulla freshinä liikenteeseen. 175 tänään ajettu 20 keskarilla. Ihan kova siihen nähden, että tänäänkin on kaiken näköisiä metsäpolkuja rymytty ihan kävelyvauhtia. Ihan mukava vauhti kyllä on pidetty tänään päällä. No siihen se nyt sitten loppukin. Hyvä tunne tuossa leirintäalueen tasaisella nurmikolla. Tämmöisiä pieniä mukavuuksia. Nämä on ihan se sallittuja. Ei ole pakko olla Full HD eräjormaa aina. Joo. Vähän sadekuuroja. Nyt pakkaamaan teutta. Se ehti just kastua tuossa mukavasti aamupalan aikana. Punkaharjua ja Imatraa Lappeenrantaa kohti. Aina jos löytyy joku paikallinen polku, niin se pitää katsastaa.
Vaikka se olisi lyhyt, ei sillä ole väliä. Kyllä siinä tuli vähän alakuloseksi, kun sekkaset alkoi sataa aamulla. Piti pakata märkää telttaa siinä ja vähän muutenkin oli kylmä ja kolea sadetakkia niskaan. No, kuinka sitten kävi? Eihän siinä mennyt puoli tuntia. Niin aurinko paistaa taas, elämä hymyilee. Savonlinna, Punkoharju, siis. Vipsien kuivatusteline. Tuli eilen pestyä suihkussa. Pestyä. Katsotaan, jos ne sais kuivattua tossa. Ja taas sitä hyvää. Noniin, 40 rajoitus, kokeillaan. Meneekö rikki? Se sade ei kauaa kestänyt ja se oli onneksi aika maltillinen muutenkin. Pientä reittisuunnitelman vaihdosta tässä. Mä ajelen nyt tällaista museotietä tässä vähän idempänä kuin toi mun piirtämä gravel-reitti. Mä ajattelen, että jos se alkaa niinku hirveästi vettä satamaan, niin se on kivempi vetää täällä asfaltilla, kun on sen verran kuitenkin vielä kilometrejä himaa jäljellä. Se märkä hiekka sitten menee joka paikkaan. Tää näyttää tien pinta ihan kuivalta. Kannappaa varmaan kohta sadetakkia pois, kun se on tästä pintapuolisin kuivunut. Ja sadehousut laitoin tuohon mun repun päälle. Tää repun tungin sinne toiseen lahkeeseen. Reppu on vedenpitävä. Mutta sellaista. Katsotaan sateleeko se tänään vielä uudestaan, mutta ei tommoset pikkusateet ei kyllä matkanteko haittaa ollenkaan. Ikävintä se on niinku siinä leirin pystytys ja purku kohdassa vesisade
muuten siitä ei ole silleen haittaa. Taas 5. kerta ja pitää nollata tuo vaihtaja. Ihan päin. Imatran keskustaa saavutaan ja vettä tulee nyt tulee vähän ihan kunnollisesti tätä vettä täällä. Vähän tos pohdin kaiken näköistä tuttuun tyyliin. Rupesin katsoa, että hei, jäljellä enää 220 kilsaa himaan. Mä rupesin vähän jo, että mitä jos? Mut sit se tarkoittaa sitä, että tässä olisi vielä ajettavaa sinne aamupäivään asti. Kello on nyt 6. Ainakin 12 tuntia. Siis varmasti enemmän. 14 tuntia ajamista. Niin. Tietysti kovimmat randofiilistelijät siellä äänestää tässä vaiheessa, että sinä nukut siellä bussipysäkillä ja imeskelet niitä sukkia vaan yön ja sitten ajelet Lahteen samoilla silmillä. Toivoahan saa tietysti sellaistakin, mutta kyllä mä luulen, että nyt tätä vettä tulee niin paljon, että en mä tätä enää 14 tuntia jaksaa. Jos se ennuste pitää paikkaansa, että tulee vielä isompi saderintama sitten jossain vaiheessa päälle. Kyllä me tehdään varmaan silleen, nyt naatitaan 1 yö. Aika raju. Hetkeksi sateen suojaa. Pizza lärvii. 2 evästä hotlalle ja sit naatitaan. Jes, luksusta. Mahtui pyörän kanssa hissiin. Ei tarvi kantaa. Sitäkin on tullut hotelleissa harrastettu. Nyt saa kaikki kamat lataukseen. Ruvennut akut jo olemaan lopussa oikeastaan ihan kaikista laitteista. Miehestäkin vähän. Saa laittaa kaikki kuivumaan. Säätöähän tää tulee olemaan koko niinku hotelliaika, mutta hyvillä fiiliksillä. Huomenna sit reilu 200 kilsaa vielä himaan. Niin nyt lähdetään rokkaamaan hotelliin. 9 asti olisi vielä kylpylä auki. Katsotaan ehdiks mä kelloa. 7:15. Nopeasti ehtis vielä hyppää pommin sinne. Sitten aamulla on 6 jo onneksi preku, niin pääsee ajoissa sitäkin harrastaa. Mutta hei, tää on nyt ihan hirveän näköinen tää mun naama. Niin huomenna jatkuu. Joo. 5 päivää takana nyt pyörällä ajelua ja nyt alkaa tuntumaan kropassa vähän, että on pyörällä myös ajettu. Aika paljon kolottaa paikkoja tällä hetkellä. Mä luulen, että siinä on varmaan jotain tämmöistä henkistäkin, että kun sä oot päässyt ekaa kertaa tällaiseen niin kuin hotelliin, niin kroppa ja pää ei ole enää niin selviytymistilassa ehkä. Joo, joutuu vähän nyt tässä viivästyttää lähtöä. Siellä on se
uutta saderintamaa pukkaa todella isoa. Aika vahvasti tuolla Imatra, Lappeenranta, Kouvola alueella ja odotellaan nyt tässä hotellilla pari tuntia. Mutta ollaan nyt sitten koko rahan edestä mestoilla. Tarkoittaa tietysti sitä, että se menee myöhään yöhön sit se perille pääseminen, mutta ei se mitään. Se ei haittaa ollenkaan, jos se pystyy välttämään sitä sadetta. Vähän piirsin tämän reitin tarkoituksella täältä lopusta. Junaradan vartta just Imatra, Lappeenranta, Kouvola. Et sit voi, jos tämmönen nyt vaikka käy, että sitä vettä tulee todella paljon, niin sitten mä hyppään junaan. That's it. Ei se mitään, se ei ole maailmanloppu. Nyt prekulle tosta noin maa täyteen ja seurataan säätilannetta. Päivä numero 6. Katsotaan mitä tuo tullessa. Jes, oikein hyvä. Pore-tabletti, Dexali. Sitten täällä on vielä elektrolyytti erikseen, mitä mä laitan. Toisen mä jätän ihan vedeksi, koska sitten on kiva ottaa välillä vesihuikkaakin. Ja sitten mulla on vielä se yksi iso litran varapullo, mihin voi sitten, jos tekee ruokaa ja muuta, niin varalla. Nyt on varustauduttu. Nyt on vedenpitävät sukat, sitten vielä päällä noin kengänsuojat. Pistin vähän sähköteippiä vielä tuohon lahkeen sivuun, että se vesi ei kiipeä sieltä tonne kengän sisälle. Oho. Linssikin paskanen. Joo, lähdetään kattoo. Nyt jäi kylpyläranneke käyttämättä valitettavasti. Hyvin tuli silti levättyä. Se on kyllä se tuijotuksen määrä näissä, kun tämmönen mies oletettu vetää tiukoissa pöksyissä tuolla jossain huoltoasemalla tai kioskilla. Niin tuijotuksen määrä on kyllä uskomaton. Jos tänään päästäis vähän vähemmällä, kun on nää sadehousut jalassa. Tällä hetkellä näyttää hyvältä. Löysin noin hanskatkin muuten. Ois ollut käyttöä ekana yönä. Oli vähän kylmä. Päivä numero 6. Eli vielä sadevaruste tsekkaus kertauksena. Jalassa löytyy alimmaisena vedenpitävät sukat. Kengät siinä välissä ja kenkien päällä noin sadesuojat. Sitten sadehousut ja saderotsi. Näillä mennään. Sateenpitävät hanskat jäi nyt himaa, mutta kyllä noillakin nyt sitten, vaikka olisi märätkin hanskat, niin ne nyt vähän tuo sit enemmän lämpöä kuin valjaan käsi. Jotkuhan käyttää vielä kypärän päällä myös semmoista sadesuojaa, mutta on niin järkyttävän näköinen, etten pysty vetämään sellaista päähän. Ihan suoraan sanottuna. Joo, siellä on selvästi 2 tommosta konnektoria tossa. Ja toinen niistä näyttää olevan painunut vähän sisään, että koitan saada sitä vähän lähemmäksi sitä paristoa vedettyä, niin olisiko se vika siinä? Nyt tulee! Anna tulla vaan! No sieltä rekan päältä pienet vielä. No sieltä rekan päältä pienet vielä. Niin kuin näkyy, niin vettä tulee todella rajusti. Nyt vedellään tosiaan tätä vähän tylsää pyörätietä tässä isoa tietä myötäällä. Nyt vettä tulee niinku rajusti. Nyt tulee rajusti. Ekaa kertaa molemmat kuulokkeet päähän ja nyt kuunnellaan jotain. Ei vitsi.
Huhhuh. Nyt on kova. Arvatkaa mitä? Viimeinen ajopäivä, se on viimeinen ajopäivä. Mä oon kiitollinen siitä, että tää keli tulee nyt vikana päivänä, eikä minä vaan toisena muuna päivänä tän reissun aikana. Kyllä tää tässä. Ois maistunut vaihteeksi joku muu kuin pizza tai burgeri, mutta thai-ravintola kesälomalla. Ei ollut päivitetty aukioloaikoja sinne Googleen. Joo, katsotaan mitä löytyisi. Olipas kiva käydä ravintolassa. Syödä muutakin välillä kuin sitä pizzaa ja burgeria, mitä tässä on tullut vedettyä. On semmonen pieni, nopea kosketus normaaliin elämään, kunnes taas ollaan palattu tänne niin sanotusti toimistolle taas hetkeksi. Joo, semmonen 160 vielä jäljellä. Matka jatkuu, nyt on tauko sateestakin. Toivotaan, että pysyisi sellainen maltillisena ainakin toi sade. Lappeenrantahan vaikuttaa ihan mukavalta. Tää on aika tuntematon itselle tää kaupunki. Joskus vuosia sitten täällä on tullut käytyä levyjä soittelemassa, mutta aika vähäiseksi on jäänyt. Hyvä pysähdys Pulson asemalla. Oli kiva törmätä Petteriin. Aina kiva nähdä muita pyöräilijöitä ja vaihtaa kuulumisia. Nyt otetaan päivän gravel-kiintiö tästä seuraavaksi ja 148 matkaa himaan. Jos on seudulla kesäaikaa, niin Pulson asema. Vahva suositus, kannattaa käydä katsomassa. Sai otettua sadeasun tai sadehousut ja sadetakin ekaa kertaa pois tänään, ainakin hetkeksi. Ja ei hirveän kauas viitti pakata niitä, että jos niitä tarvii vielä. Nyt näyttää hyvältä puolipilvistä. Välillä jopa vähän pilkistelee aurinkona. Eikä siinä vielä kaikki. Että nyt ei sada. Ja täällä Soratiellä ei ole myöskään, täällä ei ole satanut koko päivänä. Joten tie on ihanan kuiva. Ei mutainen, ei upota. No. Tästähän voi tulla vielä oikein kiva ilta, jos se saderintama menisi mukavasti ohi tuolta pohjoisen puolelta loppupäivän osalta.
reissun ekat lipat meinasin heittää tästä 1000 kilsan kynnyksellä. Oli tämmöstä vastalanattua gravelia, vastalanattua soratietä. Meinas lähtee, tai lähtikin eturengas vähän alta. Suomen ainoa. Tyttydyt! Lomatonni täynnä. Sen kunniaksi vähän diesel poweria tuolta. Yes! 4 numeroa saavutettu. Vielä loppusuora. Kohta ollaan himas. Vaikka tää olisikin ihanaa jatkaa, mutta nyt on sopiva aika tulla kotiin. Himassa 1066 kilometriä takana. Täytyy tarkistaa tarkempi data. Tulisi ajettua vielä viimeinen 40 kilometriä melko lailla täysiä, että saa pidettyä ton keskarin 20. Miksi? No, en tiedä. No, mutta ei siinä. Kaikki on jo sanottu. Yhtäkkiä nämä vaatteet pois. Toi sadetakki ja niin kuin, ei ole hengittely mahdollinen. Joo. Oi. Pitäis varmaan jo tässä vaiheessa sanoa jotain loppusanoja tästä, kun kohta pimenee. On ehkä vähän turha kuvailla silloin. Mut niin kuin tuli eilen todettua, oli jo eilen niin hyvä fiilis, että mitä vaan enää tapahtuu, niin ei haittaa, koska mä oon jo saanut ihan sairaan paljon ja tänään oikeastaan sitten saanut vielä enemmän, koska en luovuttanut vesisateesta huolimatta. Käänsin sen vaan niinku hauskaksi jutuksi, että tänään on satanut vettä. Ja sillä ollaan menty. Ja mukavasti on sit saanut kuitenkin ajaa myös kuivaa tai niinku sateettoman aikaa. Ja kiva törmäys oli siellä aseman kahvilassa tuohon Petteriin. Mulla aikaisemmin tuntemattomaa pyöräilijää. Tosi kiva päivä, tosi kiva viimeinen päivä. Ei valittamista. Taisinkin jo aikaisemmin sanoa, että jos vaan ikinä mahdollista, niin koittakaa ottaa sitä ihan ikiomaa aikaa myös. Tehkää yksin jotain aina silleen niin kuin säännöllisesti. Ja jos vaan mahdollista, niin kerran vuodessa lähtekää yksin tekemään vaikka päiväksi viikonlopuksi. Jos vaan mahdollista viikoksi. Niin mä voin kyllä luvata, että jos en niin kuin muutaman päivän jälkeen, niin sun olo on oikeasti parempi. Tää ei ole nyt niin kuin tarkoitus olla mikään life coach höpötys, mutta se on ainakin omalla kohdalla täysin totta. Ja pyöräily on niinku siihen mulle se ratkaisu. Pyöräily on parasta.
tässä vaiheessa perinteiset nöyrät kiitokset, kun olit tähän asti paikalla. Niin kuin todella sydämellinen kiitos kaikista tsempeistä Instagramin puolella, kun ihmiset on kirjoittanut, että mun teot inspiroi ja että porukka on ostanut pyöriä ja tollasta, niin ihan käsittämättömän hieno. En mä voi siihen muuta sanoa kuin että ihan siis kiitos. Pistä kanava tilaukseen, tykkää, ennen kaikkea kommentoi, niin saadaan vähän algoritmit positiiviseen suuntaan tämän videon osalta. Ei muuta kuin rakkautta. Nyt on vaan puolikas sydän, pitää toisella kiinni ohjaustangosta. Moikataan kun pyöräillään. Moi!